Iso joukko suomalaista työväkeä, punakaartilaisia, sosialisteja ja sosialisteiksi epäiltyjä pakeni 1918 Suomen sisällissodan vainoja itärajan yli Murmanskiin Venäjälle. Siellä heitä värvättiin Iso-Britannian asevoimiin hyvin erikoisella sopimuksella. Vapaaehtoisjoukko sai johtonsa kanadalaisen Everstin ja tehtävänä oli torjua yhdessä englantilaisten, ranskalaisten, italialaisten, puolalaisten ja serbien kanssa keisarillisen Saksan laajentuminen Jäämeren suuntaan. Pohjoisen karuihin erämaa-olosuhteisiin tottuneet lentojätkät kunnostautuvat rajakahakoissa valkosuomalaisten retkikuntia vastaan. Joukko opittiin tuntemaan nimellä Muurmannin legioona. Tässä videossa sivutaan Suomen sisällissotaa ja heimosotia. Jos kaipaat niistä lisätietoja, niin Finhistory Channel on tehnyt useita hyviä videoita aiheesta. Videon kuvauksessa on linkkiä eteenpäin, kannattaa käydä kurkkaamassa. Venäjän keisarikunta oli hajonnut 1917 ensimmäiseen maailmansotaan ja maa oli ajautunut hyvin sekavaan sisällissotaan. Ihan pelkästään Suomen läheiseudullakin nähtiin kaikenlaista liikehdintää. Vasta itsenäistyneitä suomalaisia ja baltteja, vallankumouksellisia bolsevikkeja, vanhaa hallintoa kannattavia valkokaarteja, keisarillisen Saksan joukkoja, suomalaisia heimosotureita, erilaisia karjalaisia liikkeitä ja länsivallatkin suorittavat intervention eli toivat alueelle sotajoukkoja torjumaan saksalaisten ja bolsevikkien vallan leviämistä. Pohjois-Suomen osalta Suomen sisällissota oli aika lyhyt näytös. Hajanaisilla ja huonosti aseistetulla punakaarteella ei ollut sotilaskoulutusta tai kunnollista aseistusta. Valkoisten hallituksen joukkoja johtivat Saksassa koulutetut ja sotakokemusta omaavat jääkärit, joten pääsääntöisesti kahakat päätyivät valkoisten eduksi. Punakaartilaiset pakenivat itään Murmannin radan suuntaan, toivoen saavansa avustusta venäläisiltä joukoilta. Heidän mukanaan itään pakeni myös perheenjäseniä ja muita siviilejä. Sisällissodan luonteeseen yleensä kuuluu, että ihmiset jaotellaan omiin ja vihollisiin. Eli kun voittoiset valkoiset ottivat alueita haltuunsa, niin jokaisella työväen taustaisella oli riski joutua teloitusryhmän eteen. Kuolan Niemimaalla oli ennestään paljon suomalaisia siirtotyöläisiä, jotka olivat kulkeutuneet alueelle mittavien metsä- ja ratatöiden perässä. Venäjän keisarikunta romahti kesken ensimmäisen maailmansodan, ja länsivallat olivat huolissaan sekä Saksan että bolsevikkien vallan kasvamisesta. Britit ottivat maaliskuussa 1918 Murmanskin ja Arangelin haltuunsa valvoakseen tilanteen kehittymistä. Toiminta laajeni nopeasti ja kesän mennessä alueella oli melkein 10 000 ympärysvaltojen sotilasta. Britit olivat erittäin tietoisia, että keisarillinen Saksa oli auttanut sotilaallisesti Suomea sisällissodassa, ja heillä oli huoli, että saksalaiset laajentavat valtaansa pohjoiseen Jäämerelle. Huhtikuussa britit karkoittivat suomalaiset Petsamosta, ettei se päätyisi saksalaisten käsiin. Murmanskin alueella oli paljon suomalaisia pakolaisia, ja britit rupesivat selvittämään, saisiko heistä värvettyä jonkinlaista pohjoisen olosuhteisiin tottunutta apujoukkoa. Länsijoukkojen riveissä oli Engelsmannien lisäksi ainakin ranskalaisia, jenkkejä, serbejä, italialaisia ja puolalaisia. Joten kaipa muutama suomalainenkin kelpasi joukon jatkoksi. Neuvotteluyhteys avattiin. Suomalaisten puolelta keskeisiä henkilöitä olivat Oskari Tokoi, Aarne Orjatsalo,
Werner Lehtimäki ja Iivo Ahava. Oskari Tokoi oli ollut sisällissodassa punaisten poliittinen johtohahmo, ei varsinainen sotilas. Tokoi järjesti suhteellaan tapaamisen Leninin kanssa saadakseen hyväksynnän miesten liittymiselle brittien riveihin. Lenin suhtautuu asiaan suopeasti, mutta taitavana poliitikkona antoi hieman ympäripyöreän vastauksen. Jos englantilaiset tahtovat auttaa teitä, niin antakaa heidän auttaa. Werner Lehtimäki oli Tampereen taistelussa toiminut alkuun punakaartin rintamakomentajana ja lopulta johtanut koko kaupungin puolustusta. Lehtimäen toiminta legioonassa oli hyvin ristiriitaista. On epäselvää, hakeutuiko hän omaehtoisesti Muurmanniin vai oliko hän Venäjän bolshevikkien lähettämä myyrä. Arne Orjatsalo oli yksi sukupolvensa parhaista näyttelijöistä. Esiintymiskykyinen ja kielitaitoinen Orjatsalo toimi käytännössä yhteisupseerina brittien ja legionan välillä. Iivo Ahava oli yksi harvoista Pohjois-Suomen punakaartilaisista, jolla oli ennestään sotilaskoulutusta. Hän oli liittynyt Saarin armeijaan 1915, ylennyt aliupseeriksi ja palkittu 2 Pyhän Yrjön ristillä. Ahava oli taustaltaan sosialisti, mutta suurimpana pontimena tuntuu olleen nimenomaan Vienan-Karjalan itsenäisyysaate. Iivon perhetausta herätti bolshevikeissä epäluuloa. Isä ja veli, eli Paavo Ahava vanhempi ja nuorempi, olivat tunnettuja heimoaatteen kannattajia, jotka tavoittelevat Itä-Karjalan liittämistä Suomeen. Leninin epämääräisen hyväksynnän jälkeen suomalaiset järjestivät äänestyksen, jonka tuloksena suostuvat värväytymään brittien riveihin tietyin reunaehdoin. Suomalaiset halusivat toimia omana yksikkönä ja omien sotilaskomentajien alaisuudessa. Suomalaiset taistelisivat vain Suomen maaperältä tulevia hyökkäyksiä vastaan, osastoa ei saisi siirtää muille rintamille. Eivätkä halunneet osallistua Venäjän sisällissotaan, etenkään bolshevikkeja vastaan. Britit suhtautuvat yllättävän ymmärtäväisesti suomalaisten vaatimuksiin. Ilmeisesti Britti-imperiumilla oli satojen vuosien kokemus vastaavista järjestelyistä siirtomaansodissaan. Britit tekivät kyllä selväksi, että kaikenlaiset neuvonpidot on hoidettava ennen palvelukseen astumista. Sotilaskoulutuksen alettua noudataan normaalia brittiläistä sotilaskuria ja sääntöjä. Legionan komentajaksi määrättiin eversti Richard Burton, joka oli erittäin oikea mies tehtävään. Burton oli Kanalaiden reservinupseeri, siviiliammatiltaan tienrakennusinsinööri, eli hän ymmärsi työmiesten sielunmaisemaa. Burton vaati sotilaallisissa asioissa ehdotonta ammattimaisuutta, mutta ei ollut moksiskaan, jos miehet eivät pokkoroneet upseereita, kuten suurvalta-armeijossa on tapana. Osapuolten välillä oli epäluuloa, mutta britit osoittivat toiminnallaan, että olivat tosissaan hommassa mukana. He järjestivät pikatahtia suomalaisten huollon kuntoon ja aloittivat joukkojen kouluttamisen. Koulutus keskittyy lähinnä perusasioihin eli asetekniikkaan ja sotilaan perustaitoihin. Suomalaiset olivat äänestäneet joukoistaan komppaniapäälliköt, mutta englantilaiset kouluttajat valitsivat rivimiehistä pätevänoloisia kavereita aliupseereiksi ja joukkueen johtajiksi. Ensimmäisestä koulutuserästä muodostettu 2 komppania siirrettiin vartiotehtäviin Suomen rajalle heinäkuussa 1918. Parhaista miehistä koottiin Iivo Ahavan komentama lentävä yksikkö, joka toimi liikkuvana reservinä. Legiona oli suureksi avuksi Briteille. Se suojasi suhteellisen pienillä resursseilla interventiojoukkojen läntisen sivustan ja tarjosivat samalla oppia pohjoisen talvilosuhteessa toimimisesta. Kuvaavaa on, että kielitaitoisin Arne Orjatsalo, joka määrättiin johtamaan brittien hiihdonopetusta,
oli tovereidensa kuvauksen mukaan koko legionan surkein hiihtäjä. Pohjoisen tiettömissä olosuhteissa suurmittaiset hyökkäystoimet olivat vaikeita. Pääosa taistelussa oli paikallisia kahakoita korkeintaan joukkueen kokoisten yksiköiden välillä. Legionalaiset torjuvat päättäväisesti heimosoturien hyökkäykset, mutta toisaalta voimat eivät riittäneet kovin suuriin vastahyökkäyksiin. Taistelut hiipuvat kerta toisensa jälkeen pattitilanteeseen. Brittiarmeijan varusteet ja huolto oli kertaluokkaa parempaa kuin mitä köyhässä Pohjolassa oli nähty. Miehillä oli kunnolliset aseet, ehjät vaatteet ja ruokahuolto kattoi varsinaisen legionan lisäksi kaikki Murmanniin paineet siviilitkin. Vastapuolella tilanne oli likimain päinvastainen. Heimosotureilta kaapatut aseet todettiin suorastaan kelvottomiksi torrakoiksi, ja brittiupseerit eivät olleet uskoa silmiään, kun heille esiteltiin valkosuomalaisten eväsrepusta löytynyttä pettuleipää. Murmannin legiona oli pohjimmiltaan ideologinen vapaaehtoisjoukko, ja sellaisen toimintaan kuuluu aina suuria ristiriitoja ja intohimoja. Kiihkomielisimmät legionalaiset olisivat halunneet toimia etujoukkona, joka hyökkää Suomeen ja käynnistää uuden vallankumouksen, mutta pääosa katsoi, että puolustukselliset sotatoimet riittävät. Valkoisilla heimosotureilla oli ihan samanlaisia sisäisiä ristiriitoja. Retkikuntien johtajat olivat intomielisiä jääkäreitä, mutta etenkään vasten tahtoaan varusmiespalvelukseen määrätyt rivimiehet eivät jakaneet esimiestensä visiota Suur-Suomesta. Legionalaiset olivat poliittisesti puun ja kuoren välissä. Ympärysvaltion suhtautuminen Venäjän bolshevikkeihin oli muuttunut avoimen vihamieliseksi. Monet sosialistit pitivät legionalaisia luokkapettureina, vaikka he olivat sitoutuneet taistelemaan vain saksalaisia ja valkosuomalaisia vastaan. Otto Ville Kuusisen johtama Venäjältä toimiva Suomen kommunistinen puolue suhtautui legionaan suorastaan avoimen vihamielisesti. Legionalaisten ja brittien välit viilenivät, kun legionalaiset kieltäytyvät siirrosta toiselle rintamalle taistelemaan bolshevikkia vastaan. Legionan sisällä oli keväällä 1919 pieni kapinahankekin. Kapinan johtohahmo Iivo Ahava tuomittiin karkotettavaksi rintamalinjan yli bolshevikkien puolelle. Ahava sai karkotuksen yhteydessä surmansa hyvin hämärissä olosuhteissa. Britit vetäytyvät Murmanskista 1919 ja legiona hajotettiin. Kaikki halukkaat laivattiin aluksi Englantiin, jossa he rupasivat valmistelemaan kotiinpaluuta Suomeen. Suomen hallitus asettui poikkiteloin, mutta Iso-Britannia ilmoitti yksikantaan, että nämä miehet ovat kantaneet kunniakkaasti hänen majesteettinsa univormaa maailmansodassa ja heille on taattava oikeus palata kotiin niin halutessaan. Suomi taipui allekirjoittamaan legionaalisten kotiuttamissopimuksen. Kaikki muut paitsi kärkimiehet vapautettiin valtiorikossyytteistä. Erikseen täytyy sanoa, että Britannia huolehti tyylikkäästi entisten sotilaidensa asioista Suomessa. Suurlähetystön henkilökuntaa kierteli aika ajoin pohjoisessa suorittamassa legionalaisten edunvalvontaa. Suomeen palanneiden legionalaisten tilanne oli aika erikoinen. Jotkut viranomaiset epäilevät heitä kumouksellisiksi kommunisteiksi, mutta toisaalta moni palasi vauraana miehenä brittiarmeijan päivärahat taskussaan. Kiihkomielisimmät sosialistit siirtyvät Neuvostoliittoon rakentamaan työväen paratiisia. Iso osa Neuvostoliiton jääneistä tai sinne siirtyneistä katosi jäljettömiin Stalinin puhdistuksissa. Näiden joukossa Werner Lehtimäki. Pääosalla entisistä legionalaisista elämä palasi Suomessa hiljalleen normaaleihin uomiinsa. Monet saavat myöhemmin kutsun varusmiespalvelukseen. Siellä olikin sitten kouluttajalle ihmettelemistä,
kun alokkaana oli pesun kestävä brittien koulima punikki. Nuorimmat kotiin palanneet legionalaiset taistelivat Suomen riveissä talvisodassa 20 vuotta myöhemmin. Arne Orjatsalo palasi 1927 muutamaksi vuodeksi Suomeen. Hänen sisällissodan aikaiset syytteensä hylättiin oikeudessa. Orjatsalo muutti sittemmin ensin Kanadaan ja sieltä Yhdysvaltoihin. Talvisodan aikaan Orjatsalo esiintyi kiertueella, joka keräsi varoja Suomen hyväksi. Orjatsalo kuoli keuhkotautiin 1941. Suomi näytti kääntäneen selkänsä Amerikkaan siirtyneelle Oskari Tokoille, mutta hän ei unohtanut Suomea. Toisen maailmansodan aikaan Tokoi toimi aktiivisesti Help Finland-järjestössä. 1944 eduskunta vapautti hänet vanhoista maanpetossyytteistä ja kumosi hänelle niiden vuoksi langitetun kuolemantuomion. Tokoi vieraili Suomessa 4 vuosien 1949 ja 1958 välillä. Hän kuoli huhtikuussa 1963 Yhdysvalloissa. Muutamaa vuotta myöhemmin Suomen ystävän ja intohimoisen työväenluokan puhemiehen muistoksi Helsingin Kalliossa sijaitseva rantapuisto nimettiin Tokoin rannaksi.